Ja sitten lahnaa. On yksi niitä saatavana suomuneen päivineen suolistamalla vaan pois suolet ensin keittämällä suomuneen päivineen. Kun vaan muistetaan, että ei käytetä liian kovaa lataavasti hangata eikä suomut lennä liian pitkälle, kun tehdään saksilla tämä homma. Eli koukataan täältä, niin ei tarvita tuota veihtikättä taas liata sitten. Tuo veiten kärki läpi tuosta selkärangan yläpuolelta. Tämä on sitä voimia kysyvää hommaa sitten käsille. Miten me saa tätä vilettä kokonaan, vaan jätetään se sitten tähän paikalleen. Ja mennään tälle toiselle vileet etupuolelta. Kylkiruotojen poisto lahnan häntäpäästä. Eli ottaa nämä kylkiruodot täältä irti etupuolelta niin kuin muissakin kaloissa. Ja viiletään nuo. Erittäin helppo homma. Lähdetään ihan normaalisti tulemaan täältä. Pikkuhiljaa edetään ja jäämään tuohon. Näin. Otetaan tuosta toisesta. Pikkumallia. Niilläkin on sitten hätätilassa hyvä vaikka tehdä tämmöistä. Puhistetaan pikkusen tuota lauvan pintaa ja katsotaan mitä hyvää me vielä voitaisiin tästä lahnasta saada näistä lahnavileistä niin ihan täysin ruodottomana. Tullaan tuossa. Ja käännetään tänne alas. Missä kohti ruoto tökkää. Tullaan vielä vähän alemma ja tullaan tuota pintaa pitkin tänne. Siinä on lahnassa täysin ruodotonta. Kääryleitä pyöräytellä ja pistää pannu uuniin tai tehdä vanhan ajan lihamyllyllä läpi. Niin saadaan erittäin hyvä pikkusen rasvasemman kalan makuinen kalapihviaine. Katsotaan vielä tuossa toisesta vileestä tuo täysin ruodottoma osa irtiotto. Eli tuosta tullaan, mennään tuonne ja tästä. Tällä tavalla me saamme lahnasta sitten kaikki herkut irti. Ja lahnahan on niitä kaloja, että niitä meillä on lahnan kanssa.